Come on like that. I know this. Mary, Mary, where you go to? Living. Ja Suomessa tällä hetkellä yhtään rock and roll bändiä muuta kuin meidän bändi. Vuotta on helvetin pitkä aika vielä tämmöisessä mestassa Suomessa, missä mekin ollaan keikuttu. Ja siinä mielessä me ollaan oltu helvetin rehellisiä vielä, että me ollaan aina niin puhuttu asioista, mitä me ajatellaan ja mitä me tehdään. Se on jokaisella ihmisellä niin pikkuskilina on kaikki niin vaiheet sillä lailla, että kun muntsi alkaa himas huutaa, että nyt koulu kun loppuu, että pitää lähteä niin duuniin. Että mitä sä tässä makaat, iso mies, että pitää alkaa tapahtua jotain, niin mä sitten aina saan niin 2-3 markkaa siltä, että mä pääsin niin tuonne keskustan hummuihin. Mutta en mä ikinä ole niin tuommoisesta normaalista työstä kiinnostunut. Mä kävelin tuolla katu ylös ja katu alas ja sain aina ostettua puoli ranskista ja maitoa ja makkaraa vähän ja vedin ne naaman ja tuli illalla taas himaa ja lähtin sinne silmäisin, että ei ole mitään saamaan päästä töihin, että ei kukaan auta mua. Say mama get a call tonight. Say mama wanna be alright. We're gonna rock and body you can down the street. Say mama wanna hear at me. Sitten mä aloin innostua tuosta musiikista sillä tavalla, kun mun setä oli helvetin hyvä tanssia. Se jorasi tuossa Hämikselän Niemisen tanssikoulun mannekiinina ja mä aina pikkuhetki, mä olin siellä sen messissä treenauksessa. Sitten siellä soitettiin Hälinä Billin kaikki Rock Around the Clockit ja nämä pakolliset kuvit, mitkä ei ollut silloin vielä oikein niin hirveän muodissa. Niin mulla alkoi niin heti löytyä Chibunua, että mä saan semmoisen sävärin siitä musasta. Se tuntui mielettömän hyvältä ja mä ajattelin joskus, että tuntuisi varmaan olla kivalta olla joku tuollainen poppari. Sitten kerran siellä oli yhdet rummut, koko satsi oli siellä. Ja mä en ollut ikinä koskenutkaan sinne niitä vehkeitä. Ja mä kokeilin niitä ja naputtelin siinä. Ja taputtelin ja mä innostuin ja mielettömästi. Ja menin himaan sitten ja sanoin mutsille, että hoidan mulle laitteet, niin mä alan soittaa. No siellä nauri itseänsä kuolleeksi. Nyt tässä poika on mennyt ihan sekaisin. On se lukenut jotain sarjakuvalehtiä. Sitten se jäi siihen pyyhkuun, kun mulla ei ollut mitään kamoja. Mä sain mut siltä puhutettua, että se osti mun ladonsoittimesta vähittäisellä yhden virvelin ja yhden symbaalin. No sitten alkoi kolina kuulua kellarista ja sitten soitettiin siellä. En mä tiedä mitä paskaa se oli ja minkälaista se oli, mutta kumminkin niin joka treenauksista aina mentiin kun koulusta mentiin aina treenauksiin ja olettiin siellä, joka niin nälkäkään tullut koskaan. Mutta se tuntui aika makealta siinä, silleen, että oli jotain tekemistä. Ei tarvinnut tuossa kadunkulmaa raapia itseänsä ja heittää vanhoja ihmisiä kiville. Keep on knocking but the king come in. Keep on knocking but the king come in. Keep on knocking but the king come in. I'm back tomorrow night and town again. Say you love me but the king come in. Say you love me but the king come in. Say you love me but the king come in. I'm back tomorrow night and town again.
knocking, but the king come in. Keep a knocking, but the king come in. Keep a knocking, but the king come in. Come back tomorrow, not a thought again. Say you love me, but the king come in. Say you love me, but the king come in. Say you love me, but the king come in. Come back tomorrow, not a thought again. Yeah. Ja siihen aikaan